kuvaa. Ei! En mä ota kuvaa. Hei, onks tää kenen? Ei tää mun ainakaan. Miksi? Tää on ihan karaoke-biisi. Teidän pitää hei suudella nyt, kun mä otan kuvaa teistä. Oo. Henkin söpöliini. Mä tästä otan vähän. Viinaa. Eeva. Otan viinaa. Meille soi. Eeva. Suuremmoiset. Otan viinaa vittu tässä välissä. Niin kauan nyt. Niin kauan nyt. Ja silloin Eeva muisteli, saavuin ja sylistysin sun kanssa Eeva. Tansssin kauan taivaan tähti karvoihin. Ai anteeksi. Kirkas avoin, kertoo kaikin tavoin yhteinen.